Riku Hakanen, maaottelu Ruotsia vastaan, tällä kertaa selkeä tappio, päällimmäiset ajatukset ottelun jälkeen. No, lähdettiin peliin mun mielestä tosi hyvin, hallittiin pallolla peliä ja oltiin parempia pelillisesti. Vastustaja rokotti vastahyökkäyksestä aika armotta siihen ja sai sen ison kaulan siitä. Ja tokassa erässä oli selvästi meitä parempia ja tämä vika erä nyt oli tämmöistä pelailua periaatteessa, että katset koti huomista ja haettiin hyviä onnistumisia itseluottamusta huomista varten. No oli herra Hakasellakin muutama tontti ja joku upposki, kommentoi vähän niitä. No, maaliin tuli hyvä passi ja pari sitten veskautta aika hyvin, että huomiseen parannetaan itsekin viimeistelyä. Hyvä tulla. Okei. Okay. Hei, huomenna tosiaan Ruotsi vastassa uudestaan. Kerro vähän, sano jotain tärppiä, että mitä erityisesti kannattaisi katsoa ja seurata Suomen joukkueesta silloin. No, seurata kuinka nälkäisiä ja aktiivisia ja kuinka hyvin Suomi pelaa joukkueelle huomenna, niin hyvä tulla.